No niin, moikka YouTube. Se olisi sit tämmönen uusi. Vaan nyt teki vähän mieli pelata Minecraftia, niin pelataan nyt sitten. Alus kannattaa hakata tätä puuta. Joo. Näin. Ja sit. Tää on nyt tämmönen pikkunen alussa Minecraft-opas. Joo. Alussa jos haluaa aloittaa Minecraftin, tämmösen kunnon version, niin jos sä haluat eteemät tästä, niin semmonen 16 puuta olisi hyvä, jos raskiset ottaa. Kaktuksia kyllä nyt en ihan suosittele, kuten näette. Mut muuten sä voit ottaa niin kuin esimerkiksi näin. 16. Nyt on 10. Joo. Eihän tässä sitten kauaa me ainakaan kirveellä varsinkin. Kirveellä ei mene nyt niinkään kauan, vaan jotain parikkaa. Mut joo. Nyt meillä on niinku 14. Kun hakataan tää vielä. Sitten on 14, kohta on 16. 16 puulla voidaan aloittaa. Näin. Mikä vaikeusta? No laitetaan nyt vaikeusta. Joo, toi on ihan hyvä, koska tää on nyt topas. Sitten sen vaikeustason voi laittaa täältä. Eli täällä on näitä asetuksia. Hard, se on vaikea ja easy, helppoa. Niin poispäin, mutta mä käytän aina videoista tätä ESBO. Se on niin hyvä. Joo. Sitten otetaan ainakaan hiiren vasemmalla ja vasis oikealla. Näin. Ai niin helvetti, tästä ei saanut. Joo, no. Ai. Tästä voi ottaa nyt näitä puita. Tälleen laitetaan nää. Sitten saa normaalisti 64 puuta. Ja nämä yleensä 4 puuta mä käytän tähän. Ja sitten tulee tämmönen. Ja hiiren oikealla puolella voi painaa tuota. Ja sitten rikko. Ja ottaa nyt mukaan. Minnekin tarvii. Ja sit tikut tämän pelin alussa. Vaikka tämän verran tikkui, niin tikut on myös ihan hyviä. Otetaan kaikki hyödylliset ekana. Joo. Ja sitten vielä. Joo, näin. Nyt mä näytän teille. Laitetaan nyt tähän tää. Mä näytän teille miten. Joo, painan kaihdon oikea puolelle. Nyt mä näytän teille. Laitetaan tälleen. Kuten näette, näin. Siitä saa tämmöisen. Kuten huomaatte. Ja vielä voidaan laittaa. Tästä saa kirveen ja tästä lapion. Mutta nyt me otamme vain pelkästään tämän. Juu. Nämä on ihan hyvät. Ja sitten alamme näin rakentamaan ja täältähän tulee se kaivos. Itse asiassa. Ja tätä voi alkaa kaivaa sitten. Hiekalle on ihan ok kaivaa. Tätä sitten alkaa olla kiveä. Arvatkaa miksi tätä ihme tarvii. No mä voin kertoa. Sitten tarvii sen takia, koska että tätä kiveä voi hakkaa nopeammin. Tätä kiveä sit voi tästä hakkaa nopeammin ja se on todella hyödyllistä. Todella. Miksi minä aina teen niin?
Ja näin tehdään sitten luola. Ja jos ei ala tulemaan mitään niinku semmoista erikoista, esim. No mä nyt näytän. Tässä on esimerkiksi ironia. Ootas, en mä näe. Joo. Ironiikin voi ottaa tälleen vaan tästä. Vai sit voi ottaa. Ironi ei ehkä nyt saa täällä puujutulla. Vaan minä näytän teille joo. Kuten huomaatte, tämä on ironia ja sitä ei saanut olla. Joten pitää mennä tänne ja sitten laittaa 3 tohon. Se on ihan sama kuin teille puut. Ja tähän nyt yhtäkkiä tulee tämmönen, kuten huomaatte tuolla yläpalkissa. Voitte lukea ja noin. Sitten siitä saa sitä ironia otettua, koska ironia tarvitaan hemmetisti tästä pelissä. Joo, näin. Sieltä ottaa tosta. Puhuttiin tuossa kavereitten kanssa Bybessä ja hetkinen. Niin, tässä on tätä soraa. Joo, sora on oikeastaan tärkeintä tässä pelissä, että saa soittoja ja sitten voi eteneä tässä pelissä näin. Muistakaa, tätä soraa saa myös tällä kirveellä, eli tällä, mikä on tehty raudasta tämä kirves. Niin, siitä. Ja soraa myös tarvii, koska minä näytän teille. Laitetaan nyt vaikka 4. No ja näin. Huomaatte, me saamme siitä lyhtyjä. Tämmöisiä. Minä näytän, miten nämä toimii. Hiiren oikealla puolella tohon. Ja tää on tämän kanavan eka video, että sit on upea. Teppa. Yleensä mä en tee tätä omaa kaivosta. Mutta kuten huomaatte, tää oma kaivos, siitä kyllä löytää niitä timantteja. Kun näissä kaikissa kaivoksissa voi löytää timantteja ja niin poispäin. Kun tämä on jo tarpeeksi syvä tämä kaivos, niin voi alkaa noin. Laitetaan lyhty vain. Yleensä kaivoksia, parhaita kaivoksia, ne ei ole oma tekemiä, niitä löytää tuolta vain. Kaikki hylätty ja näistä. Mä aloitan tässä Minecraftin opasnurkassa. Että meitä on 3 nyt, ketkä tekee näitä videoita. Hetkinen. Mikäs tää on? Tadaa! Löydettiin sitten tämä. Löydettiin kaivos. Kaivos tuli löydettyä. Ja nyt pitäisi tehdä portaat jotenkin tonne. No niin, tuossa. Kaivos sitten tuli löydettyä. No joo, pitää ottaa toi löyty. No joo, näin sitä kaivosta voi löytää. Että ei siinä mitään muuta kuin näin, ja sitten kaivoksen voi tehdä täältä. Harvoin mäkin löydän tämmösiä juttuja.
Joo. No ja tossa. Ja sitten täältä voi löytää tämmösiä hyviä juttuja esim. Joo, täältä voi löytää ihan mitä vaan. Ihan milloin vaan. Tätä kaivosta, jos tää on jollain jäänyt jotenkin kesken eikä meinaa löytää mitään. Ottaa minuun yhteyttä ja kysyä. Ja sitten tulee laavaa. Laavaan ei saa mennä, vai muuten kuolee. Ja no, opasnurkka taisi. Kyllä mä vielä näytän teille näitä. Mä näytän vielä yhden jutun ja sitten minä lopetan, koska minä itsekin haluan uteliaana etsiä tätä kaivosta enemmän. Enemmän, mitä sieltä löytyy. Ja muutenkin. Ja kuten huomaatte, tulee yö ja yössä on se vammaista, jos on hardilla. Täällä alkaa tulemaan näitä kaiken maailman örkkejä. Voitte katsoa sitten ja tälleen saa vielä tuon ja näytän teille näin. Nuo on tärkeimmät myös. Ja noin. Näin. Laitan tuohon. Näin. Tossa on vielä 2. Ja vielä voidaan suojata nämä tälle. Raajata, mihin tulee kotialue. Näin. Sitten tuohon tulee tämä. Juu. No, tämän päivän opasnurkka oli tässä. Kiitos, jos olit mukana tässä hienossa opasnurkassa. Ja voisit ottaa yhteyttä näiden juttujen kanssa, että voisitko kertoa. Tässä mä oon kertonut jo ihan tarpeeksi. Painakaa tietysti tykkää, jos mä nyt teen lisää näitä opasnurkkia. Miten kannattaa aloittaa ja tälleen. Näin. No, se olisi sitten moi.